oikealla valkoissa housuissaan. Parrakas, pitkän huiskea, Lucien Lahares häntä vastassa. Tummahousuinen Kenny Robertson USA:sta. Näin Mika Sinkkonen käynnistää ottelun ensimmäisen erän. Lahares ottelee oikea käsi edellä ja sieltä osui oikealla käden oikealla lyönnillään. Robertson hyökkää vahvasti, osuu alapotkullaan. Ja vahva takakäden lyönti Robertsonilta. Ja Lucio väistää näppärästi Robertsonin alasmentiyrityksen. Tiukkaa klintsitaistelua kehäkulmassa. Joo, kyllä. Tämä on varmaan ehkä, voisi ajatella, että ja fiksukin taktiikka, että Lucio vastaan tuo pystysotteleminenkin on vähän riskaapeli. Lucio on aika tämmöinen räväkkä ollut pystyssä viime aikoina. Hyvä kyydärpäälyönti oikealla kädellä Kenny Robertson. Robertson on painitaustainen, mutta hän on reenannut paljon tainyrkkyä, eli vapauttelu matseja varten ja nimenomaan noita kyynärpäälyöntejä ja potkuja sieltä. Lucio horjahtaa oman alapotkunsa päätteeksi selälleen ja nyt ollaan periaatteessa kuitenkin, vaikka Lucio on alimmaisena, niin siellä osalla, missä Lucio viihtyy, eli mattokamppailussa. Luciohan löytyy selältä erittäin paljon vaihtoehtoja. Hän on voittanut ottelulta muun muassa kolmiokuristuksella ja saas nähdä, mihin tämä päätyy, tämä mattotilanne. Tämä amerikkalainen Robertsonin otteet tuossa pystyottelussa oli jotenkin erikoiset. Se liikkui aika hassusti ja tuli vähän miten sattui, mutta ehkä just se erikoisuus tuottikin tuossa ne ongelmat, että sai Lucion sitten horjutettua mattoon, että vaikka osuma ei ollutkaan kova, mutta arvaamaton. Joo, ja periaatteessa nyt kuitenkin hän oli myös liukas liikkeissään ja sehän aina tietenkin vastustella hankalaa, jos toinen on nopea. Yleisö kannustaa raivokkaasti kotikehän ottelijaa. Kyseessähän on siis tapahtuman pääottelu. Lucio Lahares valkoissa housuissa ja häntä vastassa amerikkalainen Kenny Robertson. Molemmat ovat UFC-veteraaneja, kahden kovan ottelijan kohtaaminen. Ja mielenkiintoista nähdä myös, että miten Lucio tässä uudessa painoluokassa välisarjassa pärjää. Sieltä on tiukka pääkontrolli Robertson, että yritti polvipotkullakin uhata Lahresia. Robertson liikkuu alta pois. Aika löysin ranteen. Lucio lähtee tästä nyt uudelleen tilannetta rakentamaan. Että ravistelee hapot liikkeelle ja ei muuta kuin tulta päin. Lähteekö Lucio kohta potkaisemaan itse? Kova lyönti takakädellä Lahresilta. Oi, kova lyönti Robertsonilta vastaan oikealla. Tässä on taas tämä perusstrategia, että vasuriin vastaan, niin se takia. Oi, kova lyönti, oikea käden lyönti Lahresilta ja nyt Robertson vie ottelua tonttiin. Selkeästi satutti tuo Lahresin oikean käden lyönti. Robertson teki ihan fiksu ratkaisu. Lucio hakee monesti sweepejä näistä half-guard-tilanteista. Onnistuuko hän kääntämään Robertsonin selälleen? Vahva painikontrolli on painitaustaisella Ken Robertsonilla ja onnistui blokkaamaan äsken. Mutta nyt Lahres pääsee kunnon päällimmäiseksi, että onnistuuko Robertson pääsemään pystyyn, kyllä. Ja taas ollaan pystykampas. Aika mielenkiintoista taistelua. 30 sekuntia jäljellä ottelu ensimmäistä erää. Kova lyönti Robertsonilta. Robertson on useamman kerran yllättynyt tuolla takimassa käden lyönnillään jo. Nyt Lahres on vaihtanut. Lahres on vaihtanut ottelua niin sanotusti normaalipuolisesti. Eli vasen on edessä. Ja katsotaan sitten, sotkeeko se sitten Amerikka-pojan aika alhaalla tyyliä. Lucion suojaus voisi ehkä tiukemmin suojata, mutta niin on Robertsoniltakin, että ei se ole yksi selitteistä aina, että pitäisi pitää samalla lailla tiukkaa suojausta kuin esimerkiksi tainyrkkeilyssä tai potkunyrkkeilyssä. Joo, ei. Ja sen, jokohan voisi väittää, että pelkurit suojaa. Mut kyllä kovia lyöntejä molemmin päin. Robertson lyö vahvasti. Robertson nyt pitää vähän parempaa suojausta ja hakee itse noita vastahyökkäyksiä. Tämä Robertsonin asento ja etäisyys on vähän jotenkin sellainen, että Lucion lyönnit ei oikein osu. Että Robertson painaa päätä vähän alas, niin lyönnit tiuhuu yli tai ohi. Ja vastaavasti lyhyempi Robertsonin lyhyemmät lyöntien liikeradat, niin ne sitten löytää paremmin maaliin. Että. Kyllä. Saako Lucio käännettyä? Kyllä, Lucio sai kaadettua vastustajansa, mutta oi, vahva lyönti Robertsonilta ja se oli kiertolyönti. Tämä ottelu on päättynyt Kenny Robertsonin vahvaan lyöntiin.